Mä oon Ervin Laiho, mä oon kuvanveistäjä ja mä teen töitä sekä metaversumissa että meetversumissa, siis fyysisiä ja sitten digitaalisia teoksia molempia. Ja mä oon alun perin kotoisin Turusta, mutta työskentelen täällä Helsingissä, tai asun Helsingissä ja työskentelen sitten Aalto-yliopistossa, missä mä oon päivätyössä niin mallirakentajana. Ja sitten siellä on mun merikontti, mikä on mun studio. Mä oon jakanut tämän esitelmän niin kuin 3 eri osaan. Et ensin mä käyn vähän läpi niitä mun koulutusta ja sitten, tai koulutuksia ja sitten periaatteita ja viimeisenä työskentely. Toivottavasti päästään työskentelyyn nopeasti. Tämän titteli on niin kuin alustani, koska tämä oli tämä Alkaako taide alusta. Ja mä eka debunkkaan sen Alkaako taide alusta, koska se oli, niin kuin Anna sanoi, tosi provokatiivinen. Niin, siis taide niin kuin käsitteenä on tämmöinen sosiaalisesti luotu, että semmoista asiaa, mihin me voidaan osoittaa ja kaikki niin kuin semiotiikan puolesta oltaisiin samaa mieltä, että toi on se taide, niin sellaista ei olekaan, että se on niin kuin täysin niin kuin tämmöinen historiallisesti syntynyt käsite, että jos se ei olisi taidetta, tai anteeksi, jos taide alkaisi alusta, niin se ei olisi taidetta, ja kaikki taideteokset ja erityisesti mun työskentely niin kuin kumpuaa siitä, mitä kollegat tekee ja mitä aiemmin on tehty. Ja sitten tämä, että no, niin kuin mistä alusta sitten, että jos sitä taidetta ei ole niin kuin olemassa silleen kuin vettä tai kiviä, niin mikä ihme alku sillä voisi olla? No, taidehistoriassa me aloitetaan 30 000 vuotta ennen ajanlaskun alkua. Sitten tämmöinen niin kuin prototaidetyyppinen niin kuin esine-kategoria alkoi syntyä tuossa renessanssin alussa, kun kanvas keksittiin ja sitten oli kauppias ja pankkiiriluokka, jotka niin kuin valtion ja kirkon lisäksi pystyi niin kuin komissioimaan teoksia. Ja sitten 1800-luvulla teollistumisen ja niin kuin maalituubissa ja valokuvan kautta niin sitten syntyi itse asiassa tämä, mitä me nyt ymmärretään taiteena, että ehkä se olisi se alusta. Sitten mä tein mun lukion Costa Ricassa kulttuurirahaston stipendillä, jatkoin sieltä Floridaan, missä mä tein kuvanveiston kandidaatin. Kuvanveisto oli mun pääaine. Ja sitten mulla oli sivuaineena tämmöinen niinku kvasi-arkkitehtuurillinen oppisisältö kuin vihreä rakennettu ympäristö. Ja toinen sivuaine oli sitten taidehistoria. Ja mä halusin ton arkkitehtuuri, koska kuvanveisto on aina niinku olemassa suhteessa arkkitehtuuriin, että se tavallaan on sen alaista ja sen lukutaito on tosi tärkeää, ainakin mun tuotannossa. No sitten on tämä tämmöinen niin kuin edelleen läpikäymäni koulutus, joka on tuolla Design Factorylla, joka on tämmöinen tuotekehityslaboratorio, joka on konesuunnittelun alainen, niin siellä mallirakentajana niin mä opettelen mekaniikkaa, digitaalisia valmistusmenetelmiä, ohjeistan ja valmistan, mitä oppilaat tai proffat sitten tarviikaan. Et sieltä on tosi paljon tullut avuja tuohon veistotaitoon. Ja sitten tämä post-Apple-mestarikisälikoulutus. Siis niin mä oon tehnyt mun fyysisiä taideteoksia nyt Applen tietokoneista ja kaiken maailman osista, mitä niistä jää yli, niin nyt niin 4 vuotta. Niin mä oon purkanut, mulla on joku 140 konetta nyt tällä hetkellä niin purettuna. Ja se tarkoittaa sitä, että mä oon niin hirveän paljon katsonut niitä liitoksia, erilaisia niin kiinnitysmekanismeja ja semmoisia niin teollisen muotoilun ratkaisuja, mitä he käyttää ja sitten mitä he myöskin hylkää. Että tavallaan niiden generaatioidenkin välillä niin mä niin ymmärrän aika paljon, että mihin ehkä kehitys on menossa, ainakin heidän lafkassaan. No sitten jos taidehistoria on sosiaalista ja niin perittyä, niin tässä on niin niitä ihmisiä, kenellä mulla oli etuoikeus, keneltä minulla oli etuoikeus opiskella tai oppia taidetta. Mä en niin kauheasti mene niihin yksittäisiin, muuta kuin ehkä toi Bertolt Brechtin Three Dances, minkä Sean Miller oli laittanut siihen tämmöistä niin sormenjälkien tunnistuspulveria.
Että tavallaan siinä on tämmöistä Brechtin niin kuin Fluxus Scoresta on tavallaan uudelleen synnytetty teos, että se on niin kuin derivaatti. Ja mä tykkään siitä mediasidonnaisuudesta, että mä tuun puhumaan niistä NFTistä, missä on samanlaisia niin kuin tämmöisiä käsitetaiteen sanotaan niin kuin yhtälöitä. Ja sitten mitä taide niin kuin mulle on, niin se on itse asiassa semmoinen niin kuin tapa toteuttaa asioita, mitä kulttuuri ei ehkä muuten kykene niin kuin sisältämään, tai asioita, jotka ei ole vielä alaistettu, niin kuin ikään kuin, koulutusala ja talousala. Että tavallaan, Robert Irwin sanoi sen hyvin, että kun ideat on uusia, niin ne täytyy jotenkin discipline, eli laittaa tämmöiseen alalokeroon. Ja sitten jos ne on undisciplined, niin ne on tosi vaarallisia. Ja sen takia taiteilijuus on niin haastavaa, koska meillä on vaarallisia ideoita, jotka eivät ole vielä löytäneet lokeroaan. Ja näitä tämmöisiä lokerottomia niin kuin alueita on tosi paljon, niin mä tykkään toimia niissä. Sitten mä laitan tämän vielä tuohon koulutuskategoriaan, vaikka tämä on mun ensimmäinen kunnon työsarja. Ja tämä oli mun päättyä sieltä Floridasta, missä mä tein puhelimia ja tabletteja, jotka oli kaikki umpinaisia, ja ne oli tehty niistä samoista materiaaleista kuin mitä löytyy meidän tietotekniikasta. Eli periaatteessa siinä oli tämmöinen hyvin yksinkertainen niin kuin, plääni, että voidaan niin kuin, tuoda kaikki se piilotettu ja näkymätön materia niin kuin uudelleen esiin, ja sitten antaa sille jonkinlainen niin kuin ruumiillistuma. Silloin kun me puhutaan vaikka konfliktimineraaleista, niin no minkä näköistä se koboltti oikein on, paljonko se painaa, miten se heijastaa valoa. No entäs sitten pronssi versus kupari, millaiset erilaiset ominaispainot niillä on, miten ne hapettuu. Tavallaan tämä oli niin kuin mulle myös tosi hyödyllistä, että sitten mä opin paljon eri materiaaleista ja eri työstömetodeista siinä. Ja sitten mä tein ton kirjallisen osuuden itse asiassa uskonnon ja etiikan laitoksella, koska mä käytin tämmöistä syväekologian argumenttia, jossa mä periaatteessa kirjoitin, että miten tietotekniikka on ontologisesti samaa kuin kivet, koska ne on tehty niistä, niin miksei tämä olisi luonnonkappale ja siten myöskin niin kuin moraalinen ei agentti, mutta potilas, että tavallaan meillä olisi jonkinlaisia velvoitteita meidän teknologiaa kohtaan, koska on tosi vaikea niin kuin sanoa sitä, että missä kohtaa jostain kivestä tuleekin sitten yhtäkkiä tietokone, että onko se niin kuin sitten, kun se on kaivettu siitä kalliosta, vai ehkä sitten, kun se on semmoista pientä hiekkaa, vai sitten, kun se on niin kuin magnetismilla erotettu ehkä sitten lopusta hiekasta, ja no sitten se sulatetaan, niin onko se sitten niin kuin se tietokone, vai missä kohtaa sitten tulee se tietokone, että se ei ole enää niin kuin luontoa. Ja tämä oli tuon päättötyön näytös, joka oli Miamiissa satelliittitaidemessuilla. Ja siellä mä pidin tämmöisen niin kuin second hand, tai siis käytettyjen kierrätettyjen laitteiden kaupan tavallaan, missä ihmiset pystyivät tulemaan ja kokeilemaan niitä kaikkia laitteita. Ja tässä sitten viimeistään niin kuin alkoi käymään selväksi, että itse asiassa tässä kuoveistossa niin ne esineet on aika semmoinen niin kuin pieni osa sitä, että sitten on ne kaikki kamat, mitkä on sen ympärillä ja sen ympärillä ja sen ympärillä. Että tavallaan se, että miten se lukeutuu, miten se aistitaan, mikä se kokemus on, niin se on hyvin niin kuin, kontekstisidonnaista ja niin kuin se konteksti ei ota loppuakseen, vaan on näitä kaikkia asioita. Kaikki ei voi vaikuttaa, mutta niin kuin digitaalisen taiteen puolella sitten taas niihin moneen voi vaikuttaa, että se myöskin ohjasi niin kuin mua ehkä olemaan kiinnostunut siitä, koska mä olin niin turhautunut siitä, että vitsi, että joo, että kun tuolla oli ihan surkea toi lattia, että ne oli tämmöisiä halpoja niin kuin terrakotta-laattoja, missä oli printattuna joku kivikuvio, mutta mä en voinut sillä oikeastaan mitään. Sitten mä jouduin niin kuin feissaan noin kaikki seinät noilla jätesäkeillä, mikä oli sekin ihan niin kuin karmea juttu. Ja no sitten tässä on taas Sitewambly. Sitewambly oli aiemminkin, se on yksi mun suosikeista. Mutta puhuen juuri siitä, että on se jalusta ja sitten on se niin kuin tila niiden esineiden välillä ja se valaistus. Ja, no tämä on luksuskauppa, että tämä ei varsinaisesti ole
niin kuin taidetta, mutta onhan toi niin kuin taidetta, että jos joku niin kuin tulisi ulkoavaruudesta meistä tonne ja vieressä olisi galleria, niin en mä usko, että ne niin kuin erottaisi, mikä tässä on meneillään, että se on ihan selvästi sitä. Se on Rick Owensin lippulaivakauppa Nykissä, ja nämä on niin kuin huonekaluja, mutta haloo, ei ne ole mitään huonekaluja. Sitten tämä on kenkäkauppa, mutta on tämäkin niin kuin aika hevisti taidetta lainaava, raflaava, sen niin kuin erilaisia välineitä käyttävä näyttelytilanne. Ja sitten me päästään tähän niin kuin täydelliseen synteesiin, ei ikään kuin parhaaseen, mutta semmoiseen ehkä huipentumaan, missä me nähdään se kulutushyödyke ja taideteos sit yhdessä. Ja tämä Jeff Koonsin The New-sarja niin edelleen vaikuttaa mun työskentelyyn. Ja sitten on ne asiat, mitkä on niiden alla ja niiden alla, niiden alla, niiden alla. Ja sitten nämä on niitä asioita, mitkä on niiden matskujen alla. Ja tämä niin on ehkä se töiden aihe. Ja toi avolouhokset on niin kuin varmaan kaikkien mielestä niin kuin tosi semmoisia havahduttavia. Mä käytän niitä jonkin verran teoksissa, niin mä ikävä kyllä ole päässyt käymään millään niistä niin rajoitetusti, mutta yhden NFT mä oon tehnyt niistä näyttäisempiä. Periaatteisiin päästään tässä, eli miksi kuvanveisto? No, silloin kun mä olin valitsemassa pääainetta 2014, niin silloin mä olin ihan varma, että eihän me millään voida niin kuin digitalisoida meidän fyysistä ruumiillista kokemus niin kuin kantaa tai sitä niin kuin aitoutta, mikä on sun ja jonkun niin kuin esineen välillä. Ja sitten sen takia mä valitsin sen, koska mä olisin, että okei, tämä digitalisoidaan viimeisenä. Ja tässä on yksi niistä, jotka antoi mulle toivoa, että tämmöinen niin kuin digitaalinen maailma voisi edelleen tarvita ja hyötyä. Ja niin kuin, että kuvaveisto voisi resonoida sellaisessa maailmassa. Että Alicia Quade on todella suosittu ympäri maailmaa. Oli myöskin, mä oon nähnyt niitä varmaan 3 mantereella jo, mutta Helsingin Biennalen ensimmäisessä editiossa oli muutamia teoksia. Ja sitten Kalasatamassa on yksi sisäpiha, missä on ihan niin kuin permanent installation hänen töitään. Suosittelen. Sitten lisää näitä periaatteita. Täällä on hirveästi nimiä, mutta mä niinku en halua vaan name-dropata, vaan mä tiedän, että mulla on vain 30 minuuttia aikaa, mutta mä oon tehnyt vuosia tutkimusta, niin mä sen takia haluan tavallaan niinku jakaa ja antaa niitä semmoisia niinku siemeniä, että jos joku on silleen, että vaan toi on kiinnostavaa, niin siitä vaan hypätkää noitten nimien perään. Ja viimeisenä Anna Uddenberg, hänellä oli itse asiassa yksi teos täällä Kiasmassa esillä hiljattain, oli tosi kiva. Tämä oli ensimmäinen teos, minkä mä tein koulun jälkeen. Tämä on tämmöinen niin kuin konkreettinen runouskokoelma. Tämä on tämmöinen 9x9 sommitelma, että sen voi lukea niin kuin vaakaan tai pystyyn. Sen voi lukea kaikki yhdessä. No, siitä voidaan olla monta mieltä, että kuinka niin kuin rationaalinen se sitten on eri orientaatioissa, mutta silleen se on niin kuin konseptualisoitu. Ja tässä niin kuin tämä maataide ja digitaide itse asiassa mun omaksi yllätyksekseni tuli vastaan jo aika aikaisin, koska tämä ei ole, niin kuin, tätä ei koskaan julkaistu mitenkään. Tämä oli vaan semmoinen idea, mikä mulla oli semmoista valokuvasta, minkä mä olin ottanut Detroitissa ja sitten pidin niin kuin kiinnostavana, että okei, tässä on nyt jotain niin post-apokalyptista, että pistetäänpäs tähän tätä konkreettista runoutta päälle. Sitten Robert Smithson on oivaltanut monta asiaa ja minä olen hänen kauttansa. Tämä site-non-site-suhde, niin kuin jos haluaa tehdä teoksia, jotka liittyy jotenkin maatavaraan, mineraalimateriaan, niin se on semmoinen jatkuva niin kuin ongelma. Sitten kun sä näytät sen, niin sit se ei ole enää se itsessään, koska se on osa jotain suurempaa ja sä eristät sen ja tavallaan sit riistät siltä sen oman itsensä, että sä et voi ikinä näyttää sitä asiaa sellaisenaan kuin se oli, koska sitten se tuomalla sen jonnekin sä oot jo niin pilannut sen. No tähän meillä ei ole aikaa. Mutta Rosalind Krausin Sculpture in Expanded Field
on tosi lyhyt, 6 sivua ja ihan täyttä tavaraa, ihan supertulta. Sitten työskentely. Eli joo, mä sanoin aiemmin, että fyysiseen ja digitaaliseen jakautuu. Tuossa vasemmalla on tuommoinen valokuvamaski yhdestä fyysisestä peistoksesta, että se on tavallaan vähän niin välissä nyt, se sopii tuohon siksi. Sitten nämä Iore-puhelimet ja mobiilipäätteet ynnä muut me nähtiin jo aiemmin. Hackware on sitten taas sarja, mikä on tehty noista Maceista. Ja sitten What's the Matter on tämmöinen niin kuin diagrammaattinen ja niin kuin alkuaineita erikseen käsittelevä teossarja. Ja sitten nämä digitaaliset on tällä hetkellä tämmöisessä 2 lokerossa kuin Set in Stone, joka sisältää lohkoketjun suoraan laitettuja mediasisältöjä, eli niin sanottua on-chain mediaa. Ja sitten Goods, mikä on ollut pari vuotta tekeillä. Ja ne jutut, mitä mä annoin teille, ne liittyy siihen. Ekat Hackware-kokeilut. Silloin kun mä vaan tarvitsin joulukuusen tähden meidän pikkujouluihin töissä ja mä olin just nähnyt, että läppäreitä oli mennyt roskiin, niin sit mä tein niistä tähden. Siis siinä oli niin kuin mekaanisesti aika paljon toivomisen varaa, myöskin käsityön puolesta oli paljon toivomisen varaa, mutta se oli tosi korkealaatuista se materiaali. Se on semmoinen 6000-sarjan alumiini, eli niin kuin lentokonealumiini, ja sitten siinä on semmoinen tosi tasainen niin kuin alumiinioksidipinta, mikä on niin kuin, siis keraaminen niin kuin yhdistetty. Se on hirveän kovaa siitä pinnalta, ja sen takia pysyy niin hyvässä kunnossa. Että on hirveän tasalaatusta, siis superhyvää alumiinia, mutta sitten se sulatetaan yleensä vaan semmoiseksi niin kuin, tölkkimatskuksi. Siis, niin kuin kaikki se jalostus, mitä siihen on mennyt, että siinä on ympätty hyvin tarkkoja pieniä niin kuin määriä eri alkuaineita ja eri lämpötiloja ynnä muuta paineita, niin se tavallaan nollaantuu, että se palaa siinä jalostusasteessaan nollaan, kun se kierrätetään, niin sen takia se on parempi uudelleen käyttää. Sitten tämä on sen uudelleenkäytön niin kuin eka kunnon projekti, että jos ne aiemmat oli tuommoisia kokeiluja. Eli mä ostin niin kuin Torista ja Facebook Marketplacesta näitä laitteita jonkun aikaa, kunnes sitten mä tajusin, että eihän tästä tule mitään. Että jotta mä voin tehdä jotain, niin mulla täytyy olla niitä tosi monta, koska ne mitat muuttuu niin kuin joka vuosi vähäsen. Niin jotta mä voin saada 4 jotain yhtä ihan samaa, niin sitten mä tarvin niin kuin 10 niitä, koska kuitenkin niissä on sitten jotain tyyppieroja. Ja sitten tuossa on tuommoinen nojatuoli, missä on niinku pari Mac Prota, pari iMacia, jalka. Tuossa on toi ruokatuoli, tai onko se toimistotuoli? Siinä on liian monta konetta, voisin nimetä niitä kaikkia. Ja sitten tuossa on tuommoinen Tensegrity, eli tavallaan tämä niin riipusillatkin on tämmöiset, niin kuin, kiristetään ja niissä on semmoinen niin kuin jännitys, joka pitää sen rakenteen kasassa, niin tuossa on semmoinen samanlainen niin kuin rakenne ja niin kuin teräskaapelilla. Mutta näissä ei ole mitään muuta kuin niitit ja ruuvit, konemutterit, tässä kaapelit. Ne on ainoat lisätyt jutut, kaikki muut on niitä koneita. Tuossa on toi toimistosetti, missä on sitten toi jakkara myöskin ja pöytä. Ja sitten tuossa on toi lounge-setti. Joo, vähän niin kuin rennompi. Sitten Hackwareista. Mä näytän vaan yhden nyt, koska mulla tulee syksyllä soolonäyttely, missä on ihan supermonta uutta Hackwarea. Mä voisin haluta jakaa niitä, mutta ajan puutteissa ja silleen, niin tässä on nyt vain yksi. Mutta toi on peilikiillotettu iMac. Et siinä ei ole lisätty kromia, siinä ei ole käytetty mitään hopeatahnaa, kun siinä on työstetty, vaan siitä on poistettu silleen, kun mä oon tästä mun omasta tietokoneestakin, niin hiekkapaperilla poistanut sen päällimmäisen kerroksen sitä oksidia, ja sitten hienontaan sitä hiekkapaperia, kunnes se alkaa kiiltää, ja sitten loppujen lopuksi niin semmoisella pellavalaikalla niin käynyt sen läpi, niin että se kiillottuu. Et se on ihan tavallaan yksi hauska reaktio, minkä mä sain tähän, oli, että joku kysyi, että onko toi, miltä ne kaikki koneet näyttää siellä alla. Niin se oli niin kuin tosi hyvä, että se ihminen oli sitten päätynyt ajattelemaan, että näitä tämmöisiä kysymyksiä, mutta tosi väärä olettamahan se on, että
siitä voi tehdä ihan mitä vaan siitä matskusta, mitä siellä on alla. Mutta ei se kyllä todellakaan tuolta näytä. Että se näyttää, kun 2 viikkoa tekee sitä hiomista. Ja sitten siinä on antrasiittia vähän se, eli siinä missä on yleensä niin kuin toi virtakaapeli, niin siinä on semmoinen kivihiilenpala. Se on sitä just, antrasiitti on just sitä korkeinta niin kuin hiililaatua, mitä käytetään nimenomaan niin kuin energian tuottamiseen. Joo, sitä oli vaikea saada. Se on, ei kauhean myrkyllistä, mutta on se kyllä niin kuin hirveän likaavaa. Ei saa polttaa niin kuin missään normaalitiloissa. Sitten toi on se, miten se standi on niin kuin modattu, että siinä on highly custom iMac build, niin sanotusti. Sitten on What's the Matter-sarja. Tässä on yhden niiden teosten tommoinen taulukko. Siinä on niin kuin kaikki alkuaineet, mutta siinä on poistettu ne alkuaineet, mitä meidän iPhoneissa ei ole. Ja sitten tuossa taulukossa on eri niin kuin, tähti-nukleosynteesin vaiheet. Eli Big Bangin aikana niin oli pelkästään vety ja heliumia, mutta sitten kaikki alkuaineet, mitä meillä on tänään, niin ne on tullut siinä niiden 2 alkuperäisen Big Bangissa syntyneen alkuaineen niin kuin yhdistelminä. Eli niin kun tähdet on vaikka, kun ne palavat, kun ne käyttävät polttoainetta tai kun ne räjähtävät tai törmäävät toisiinsa, niin silloin sit syntyy uusia alkuaineita. Tuossa siinä on niin selostus siitä historiasta. No joo, mennään näistä ohi kokonaan, koska siis näissä on käytetty digitaalisia prosesseja, niissä on laserleikkeitä ja sitten niissä on niin koneella tehtyä CAD-kamaa, mutta mä haluan päästä niihin NFTihin. Tai NASAn James Webb-teleskoopista niin tähti, joka on 2000 valovuoden päässä, eli tuolta se näytti ajanlaskun alussa. Tai täältä se näytti ajanlaskun alussa. Niin, sitten tuossa on mun eka NFT. Mä tein ton pandemian aikaan, koska mä tykkään tosi paljon käydä taideavajaisissa ja keskustella taiteesta, ja silloin ei sitä mahdollisuutta ollut, mutta oli tämmöinen niinku taidemaailma syntymässä, jossa niinku käytiin kivastikin keskustelua, ei välttämättä aina niinku taidehistoriallisesta perspektiivistä, mutta kuitenkin, niinku, että se taide oli in action siellä, kun sitten taas tässä meidän Meat-versumissa niin mitään ei oikein tapahtunut. Tuossa on toi teos, missä on Hello World, mikä on sama kuin silloin, kun Mikki laittaa YKK. Eli se on niin kuin koodareille sama. Et ensimmäinen viesti, joka yleensä pusketaan kaikista ohjelmistulossa, on Hello World. Ja sitten Hello World niin kuin muuttaa binääriin ja sitten sen laittaa satamaan tolleen, niin sitten se näyttää tolta. Ja sitten on 20 sekunnin loopin aikana, niin se määrä ykkösiä ja nollia, niin kuin dataa, joka tippuu tuon A-reuna yli, on noin 0,5 kilobittiä. Että toi niin kuin visualisoi sitä sen omaa materiaalisuutta ja silleen se on vähän semmoinen tautologinen niin kuin luuppi oma itseään, sen lisäksi, että se on myös videoluuppi. Sitten tämä on yksi NFT-installaatio, missä mä olen tallentanut NSA:n eli National Security Agency, Yhdysvaltain turvallisuusviraston, suurimman datakeskuksen sijainnin ja ulkonäön suoraan lohkoketjuun. Eli toi Utah Data Center on ihan valtava laitos. Kaikki, mitä siellä tapahtuu, on täysin luokiteltua, mutta sitten on sanottu, että siellä on niin paljon tallennuskapasiteettia, että siellä todennäköisesti säilytään niin kuin suurinta osaa, ellei kaikkea metadataa, mitä internetissä on. Eli niillä on mun data jo ja teidän kaikkien data. Niin sitten mä halusin ottaa niiden datan. No mulle oli tosi vähän sitä heidän dataansa, että vaan se sijainti ja sitten, että miltä se näyttää. Niin mä laitoin sen sinne lohkoketjuun, eikä sitä saa millään pois, ellei se lohkoketju ota alas. Niin tässä on näitä tämmöisiä, että miten se on niin kuin luotu. Sitten tässä on samanlainen teos, samaa sarjaa, Invert Ziggurat. Tämä on tommoinen niin kuin remiksi tuosta Guggenheim-museosta ja sitten Guggenheim-perheen omistamasta kuparikaivoksesta Chilessä. Että tämmöinen Cecilia Vicuna, chilelaistaiteilija, niin toi mun huomioon tämän erikoisen geometrisen ja historiallisen yhtymäkohdan, joka sitten kiinnosti sen verran, mä olen vähän tutkimaan, että mitäs tämä kaivos on niin kuin tyyppejään.
Ja osoittautui, että se oli noin tasan 100 kertaa suurempi kuin Guggenheim-museo Nykissä. Ja aikajanallisesti niin tästä kaivoksesta tehty voitto on, millä Guggenheim-museo on myöskin rakennettu. Eli tässä on tämmöinen hassu niin kuin heijastuma, jota on Frank Lloyd Wrightin niin kuin piirustuksista, että siellä Chilessä on tehty reikä, ja sitten se on muodostunut niin kuin maan yläpuoliseksi, samanlaiseksi niin kuin tämmöiseksi reiäksi Nykissä. Erikoista. Ja sitten jotenkin sitä piti järkeistää, niin sit mä aloin tekemään tuota Guggenheimia tuommoisena vokseliteoksena. Sitten mä väritin sen satelliittikuvien avulla siitä, että millaiset niiden lietealtaat siellä oli. Ja sitten se on vähän kuparirikastettakin. Ja sitten mä tallensin tämän kuvan suoraan lohkoketjuun. Tässä tapauksessa, kun se on tämmöinen spiraali, että sillä on vain yhdellä akselilla niin kuin havaittavissa kaikki ne vokselit, niin tässä voidaan niin kuin valkoisesta mustaan, jos toi pistetään grayscaleen, niin sitten tuosta yhdestä akselista voidaan täysin ymmärtää se koko kolmeulotteinen muoto. Käykö se järkeen? Että se syvyysakseli on niin kuin väri tässä tapauksessa. Ja sitten on nämä, mitä mä annoin teille aiemmin. Siis, tämän nimi on Crypt, tai Krypta, olisi niin kuin suomeksi. Ja se on tuommoinen digifyysinen teos. Et näitä on kokeiltu, että miten voitaisiin yhdistää jotenkin tuotteliaasti niin kuin NFT:tä ja fyysistä taidetta. Ja mä kirjoitin siitä tämmöisen dokumentin. Sitä on ihan liian monta sivua. Sitten on mut kysytty jo, että onko SparkNoteseja. Mä teen ehkä siitä jonkun semmoisen videoselitelmän. Mutta periaatteessa ideana on se, että meidän kaikki tavat, millä me ollaan koettu tehdä tätä fuusioa, on silleen, että meillä on ensin se fyysinen esine, vaikka maalaus, ja sitten se kuvataan ja siitä tehdään niinku digitaalinen kaksonen, mutta itse asiassa meillä on edelleen vain yksi alkuperäinen, ja sitten meillä on tämmöinen derivaatti, joka on huomattavasti niinku alemmassa tavallaan niinku todellisuustasossa. Se on niinku, se on ihan idioottomasti. Se on niinku ennen Web 1, että on niinku semmoinen Sears-katalogi tai joku Hobby Hall. Niinku, et todellakaan ei kolmiulotteista maailmaa voi tolleen niinku yksiulotteista ja sitten myydä sen mukaan niinku sinä samana asiana. No, tässä tapauksessa sitten se ensimmäinen niistä kahdesta on se digitaalinen versio. Ja sitten sen voi valmistaa digitaalisiin valmistusmenetelmiin, kuten 3D-printtaamalla, koneistamalla, laserleikkaamalla, printtaamalla paperille. Ja sitten meillä syntyy ehkä vähän semmoinen tuotteliaampi, jokseenkin toisiaan muistuttava ja niin kuin itsenäiset, autonomiset, mutta kuitenkin niin kuin merkityksellisesti yhdessä olevat osat. Tuossa on sitten taidehistoriallinen niin kuin selitelmä siitä, että mihin se perustuu pitkältikin, tai mikä on tämmöinen aiempi refe tuosta samasta formaatista. Niin, sitten mä päättäisin ehkä tähän, että digitaalinen taide on niin tämmöistä systeemiajattelua. En tarkoita Esa Saarisen tapaan, vaikka varmasti siitäkin on hyötyä digitaalisen taiteen teossa, mutta että se ei ole niin kuin ainoastaan joku yksinäinen alku- ja päätepiste yhdessä, vaan siinä tehdään niin kuin jonkinlainen systeemi, siis semmoinen niin kuin, viitekehys, jossa se taide voi sitten alkaa ja elää. Ehkä tälle seminaarille sopivimmin ilmaistuna alustana. Kiitos.